No niin, hei taas. Nyt harjoitellaan tällaista kukkapistoa. En tiedä oikeastaan sen nimeä. Hukkasin netistä jo sen alkuperäisen ohjeen, joten mun on pakko tehdä tämä ohje tässä nyt teille erikseen. Tässä ensin tehdään 2 jaollinen määrä alkupistoja ja 1 kerros kiinteitä. Noin päin. Näin. Eli siinä on nyt kerros kiinteitä silmukoita. Tuo tuonne taaksemmaksi. Näin. Käännettyy. Ja ensimmäiseen silmukkareikään tehdään 1 kiinteä silmukka. Ja tässä reunassa tehdään se korkeammaksi, eli tämän päälle tehdään toinen kiinteä silmukka niin, että haetaan tästä vasemmanpuolemmaisesta lenkistä silmukka ja 2 läpi. Nyt on tällainen napakka reunasilmukka tehty. Ja sitten lähdetään tekemään kukkasia. Tähän kerätään tosi paljon ensin näitä lehdyköitä. Eli lähtee 1, 2, 3 tulee siitä pohjakerroksen ensimmäisestä. Ja vielä haetaan 1 tuosta seuraavasta silmukasta. Eli täällä on alkuperäinen silmukka ja sille 4 kaveria. Nyt vedetään kaikkien niiden silmukoiden läpi ja suljetaan tämä kukka ketjusilmukalla. Ja tämä oli tämä ensimmäinen kukkanen. Tästä eteenpäin haetaan ne lisäsilmukat. Ensin täältä kukan keskeltä 1, laitimaisesta lehdykästä 2, tästä kakkosesta, eli vanhasta, mistä on lähtenyt tämä ensimmäinenkin kukkanen, haetaan vielä 1. Ja nyt tarvitaan täältä uudesta reiästä se 5. Eli 5 silmukkaa koukulla, vedetään läpi ja kiinnitetään. Siitä tuli tämä toinen kukkanen. Jatketaan. Eli keskeltä läpi, vasemmanpuolimmaisin lehdykkä, vanha edellisen kerroksen silmukka ja uusi edellisen kerroksen silmukka. Ja kaikkien 5 läpi. Ja suljetaan. Keskeltä 1. Vasemmanpuolimmainen lehdykkä, ihan vaan tämä 1 silmukka siitä. Mutta otetaan koko lanka mukaan. Läpi. Vanha edellisen kerroksen ja uusi edellisen kerroksen. Eli tässä mennään aina 1 silmukka eteenpäin. Ja suljetaan. Keskeltä lehdykkä, vanha reikä ja uusi. Kaikkien läpi ja suljetaan. Näin. Tästä näkee, että tämän aloitusketjun täytyy olla hyvin joustava, koska tämä täyttää ihanasti tätä pintaa. Nyt tehdään tänne loppuun asti tätä samaa. Aina 5 lehdykkää ja suljetaan. Ja mennään 1
silmukka kerrallaan eteenpäin. Ja seuraavassa videossa nähdään sitten seuraava kerros. Kohta nähdään.